Morjesta! Ajattelin näin Paavo Nurmin maraton viikon kunniaksi tehdä pienen jatko-osan tuohon edelliseen harjoitusmäärä videoon. Siellä tuli kommenteissa kyselyä, että olisi kiva kuulla enemmänkin statseista, niin tehdään tämmönen pikainen syvä porautuminen aiheeseen. Samalla voisin vähän höpötellä meikäläisen treenifilosofiasta ja miten mä mun treenit lähtökohtaisesti rakennan tai toteutan. Ja sitten vielä bonuksena tuohon loppuun, niin kävin tänä aamulla juoksemassa Cooperin testin, niin katsotaan miten se meni ja siitä saisi tämmöisen ajantasaisen katsauksen ainakin tämän viikon kondikseen. Tosiaan lauantaina on tuo Paavo Nurmin maraton, missä mä juoksen puolimaraton matkan ja lähden siellä jahtaamaan omaa ennätystä. Ja nyt kun kuvaan tätä näin, niin on maanantai. Eli sopiva tämmönen alustus siihen. Sieltä tulee sitten erikseen videota, että miten se juoksu meni silloin. Mut lähdetään asiaan, ettei tää veny ihan turhan pitkäksi. Voidaan vaikka aloittaa tosta, miten mä suunnittelen treenejä tai suunnittelenko. Niin yleisesti aika semmoista rentoa asennetta on koittanut pitää tuon treenaamiseen, että se pysyy silleen mukavana ja hauskana. En ole varmaan aikaisemmin missään maininnut, mutta en tosiaan ole hirveän hyvä seuraamaan mitään semmoista strukturoitua treeniä, että jos jonnekin Exceliin rakentaa jonkun treeniohjelmaa, sitä pitäisi seurata, niin se aika nopeasti mulla sitten jää toteuttamatta. Olen sitä muutaman kerran yrittänyt, aina silleen viikon 2 jaksaa, ja sitten jotenkin tulee ensimmäinen päivä, kun se ei osu ihan yksi yhteen se aikataulu, ja sitten se jotenkin murenee siitä itsestään. Niin mulla on vähän semmonen ehkä rennompi suhtautuminen tohon sen suhteen. Että esimerkiksi nyt, kun on syyskuussa tulossa toi Sveitsin UTMB Wildstrubel, 72-kilometrinen ultrajuoksumatka, niin miten mä siihen on treenannut, niin mulla on semmonen nyrkkisääntö vaan, että joka viikko 1 intervalltreeni, 1 mäkitunkkitreeni, 1 pitkä lenkki ja sitten siihen päälle peruskuntolenkkejä ja salia ja pyöräilyä ja mitä nyt sattuu aikataulun mahtumaan. Et lähinnä on niinku päässä semmoinen tietty perusrunko noille viikoille ja sitten se toteuttaa miten se arkielämä sattuu siihen sitten osumaan yleisesti. Ja sitten toki niin kun yleisesti treenaamisesta, niin totta kai se, niin kun, että miten mä treenaan, niin tosi paljon riippuu siitä, että mihin tapahtumaan tai mitä tapahtumaa varten mä oon niin kun valmistautumassa. Eli esimerkiksi noin alkuvuoden pyöräilytapahtumat, Likanon lakeus, niin tuli niin kun alkuvuodesta ja talvella tosi paljon pyöräiltyä. Eli siellä vaan kerättiin kilometrejä satulassa ja versus nyt kun sitten treenataan juoksutapahtuma, totta kai juostaan. Ehkä yleisesti myös niinku oheistreeni on niinku tärkeä pitää mukana. Et koitan pitää niinku kerran viikossa salitreenin. Et itse luotan lähinnä, että kunhan tekee jotain, niin aina kehitystä tulee. Eikä niinkään, että pitää kaikki treenillä mahdollisimman optimoitua. Kuitenkaan tästä itse en mitään palkkaa tästä urheilusta saa, niin koitan pitää se sellaisena harrastuksen puolella ja että harrastus pysyy myös kivana. Niin ei tarvitse ottaa liikaa stressiä siitä. Ja tästä ehkä aasinsillalla siihen niin kuin treenifilosofia yleisestikin, niin kunhan vaan tekee jotain ja tekee sitä pitkän aikaa säännöllisesti, niin kyllä niitä tuloksia tulee. Ei välttämättä tule ihan niin nopeasti kuin jos sen optimoisi aivan täysin elämän sille niin kuin pyhittäisi, mutta kyllä niitä silti tulee ihan riittävästi. Mutta ei mulla varmaan siitä sen enempää. Tosiaan rennosti, no tälle jos koostaa, niin rennosti, tai niin kuin rentoa tekemistä ja tosiaan pitää sen niin kuin ilon puolella ja mieluummin tekee edes jotain, kun tekee optimaalisesti, että se on se ehkä, mihin itse tähtään. Sitten voisi vähän sukeltaa noihin tarkempiin statseihin. Mä vähän pohdin, että miten se olisi helpoin kunnon kehitystä noilla suunnon antamilla tiedoilla niin kuin hahmottaa, niin mä oon kerännyt täältä niin kuin yksittäisiä lenkkejä vuodesta 2019 saakka, koska siitä asti toi suunto on näyttänyt mulle VO2 maxia. Eli mulla on täällä VO2 max-arvio, vuoden keskiarvo, jokaisesta vuodesta siitä lähtien, ja sitten mulla on tommonen esimerkkilenkki, tommonen PK-lenkki, tai niinku hidas peruslenkki,
mistä sitten niin kun näkee keskivauhdin ja keskisykkeen ja matkan, niin näkee, että miten se niin kun syke on siinä sitten elänyt sen mukaan. Ja sitten täällä on muutama Cooper-tulos vuosilta 2018 ja 2021, mitkä mä kanssa löysin. Ja toki tältä vuodelta mä kävin myös maaliskuussa juoksemassa, niin ennen tämän aamuista, niin 3 Cooper-tulosta löytyy myös referenssiksi. Mutta tosiaan ensimmäinen Cooper-tulos 2018, niin silloin mä oon 3000 metriä Cooperissa. Sitten kun hypätään tuohon 2019 vuoteen, missä on noin ensimmäiset VO2 Max-arvot, niin toi vuoden VO2 Max keskiarvo on ollut 45,3. Ja sitten toi esimerkkilenkki, niin siinä on ollut matka 4,6 kilometriä, keskivauhti 7 minuuttia 34 sekuntia, joten keskisyke on 161. Seuraava vuosi 2020 oli tämmöinen 3,3 kilometrin lenkki, keskivauhti 7,55 ja keskisyke 161. Ja VO2 Max keskiarvo oli 46,5. Sitten seuraava vuosi 2021, 8,09 kilometriä ollut tuo esimerkkilenkki, sitten minuuttia 31 sekuntia per kilometri vauhti ja 149 ollut keskisyke. Ja VO2 Max arvio 44,4 suunnan mukaan. 2021 oli myös yksi Cooper-tulos, kun mä löysin, niin silloin mä oon juossut 2890 metriä. Et vähän tulos on silloin pudonnut tuosta 2018. Sitten 2022, niin silloin oli 8 kilometrin lenkki vähän reilu. Ja silloin on ollut keskivauhti 7 minuuttia 22 sekuntia ja keskisyke 141. Et tässä kohtaa on lähtenyt tuo keskisyke vähän laskemaan. Ja VO2 Max keskiarvo siinä vuonna 44,3 suunnan mukaan. Semmoinen disclaimer ehkä, että VO2 Max-arvio, minkä suuntaan antaa, niin se aika paljon vaihtelee mulla. Et se nyt ei mikään älyttömän luotettava ole, mutta antaa niin osviittaa kehityksestä. Ainakin toi, vaikka tuo vuoden keskiarvo aika hyvin näyttää sen kehityksen. Et kun se nyt pikkuhiljaa kasvaa, niin se keskiarvo antaa vähän ehkä osviittaa. Kun yksittäisten treenien välillä se saattaa se VO2 Max hyppiä mullakin niin kuin 4 numeroa, niin ei se tosiaan mikään hirveän luotettava välttämättä ole. Mutta eteenpäin. Sitten vuoteen 2023. Siellä on tommonen vajaa 4 kilometrin lenkki esimerkkinä. Siellä on ollut tasan 7 minuuttia per kilometri keskivauhti ja 127 ollut keskisyke. Tietty vähän nyt lyhyempi lenkki, mutta syke silti aika paljon matalempi kuin aikaisempina vuosina. Ja VO2 Max keskiarvo on noussut 50,4. Eli tässä, jos näit viime videon, missä näytin noin treenimäärät, niin tuossa alkaa se treenimäärän kasvu varmaan myös näkymään. Sitten 2024, 8 kilometrin lenkki, 6 minuuttia 59 sekuntia, eli suunnilleen samaa keskivauhtia tämä esimerkkilenkki kuin se aikaisempi vuosi, ja keskisykestä 23. Siinä vuonna ottaa 49,1 VO2 Max keskiarvo suunnan mukaan. Sitten viime vuoteen 2025, 7,71 kilometrin esimerkkilenkki, 7 minuuttia 3 sekuntia keskivauhti ja 130 ollut keskisyke. Ja VO2 Max arvio 47,2. Mikä on tosiaan jännä, koska tona vuonna on kuitenkin ollut määrällisesti eniten treeniä tähän mennessä. Ja sitten se on niinku laskenut se VO2 Max arvio, mutta muistan, että mulla oli esimerkiksi muutama joku kävelylenkki tai hidas juoksulenkki, missä syke ei oikein toiminut kunnolla, se näytti vähän mitä sattuu, niin sit suunta laski niihin VO2 Max arviot ihan miten sattuu, niin saattaa olla sitä. Mut kuitenkin on se niin kuin korkeampi, mitä ne on alkuvuosien verrokit. Siltikin. Sitten tähän vuoteen, täältä mä kaivoin nyt viime viikolta yhden aamulenkin, 6,77 kilometriä matka, 7,02 minuuttia per kilometri keskivauhti ja 116 ollut keskisyke. Eli nyt on niin tänä vuonna tuo keskisyke noilla hitailla lenkeillä tippunut ihan mukavasti. Eli tavallaan pystyy korkeammalla nopeudella pitämään noita matalan sykkeen lenkkejä. Eli kunto on parantunut siinä. Sitten tuo VO2 Max arvio tämän vuoden keskiarvo 51,3. Ja parhaimmillaan mun mielestä tässä yksittäisessä juoksulenkissä suunta on mulle 54 VO2 Maxia. Mutta kuten sanottu, niin mulla on saman viikon aikana heitellyt se 50 ja 54 välillä, niin se nyt on vähän semmonen hassu numeroa mitä seurata. Sitten maaliskuussa kävin testaa Cooperia, eli nyt toi
viime Cooperista se 5 vuotta, 2021 oli tuo aikaisempi, niin nyt tämän vuoden maaliskuussa ennen tätä aamua, niin viimeisin Cooperi, ja silloin mä oon 3080 metriä, mikä on ollut mun niin kuin ennätys ylivoimaisesti elämäni aikana. Mutta tosiaan tällä viikolla toi puolimaraton tulossa, niin ajattelin, että tähän alkuviikkoon hyvä ottaa tämä viimeinen maksimikestävyystreeni. Ja toi Cooper toimii aika hyvänä treenimuotonakin. Kohtaisen lyhyt harjoitus ja mennään ihan niin kuin rajoitinta vasten, niin pääsee hyvin sinne yläalueelle noissa sykkeissä. Siinä oli itse asiassa kaikki, mitä mä olen tähän nyt suunnitellut puolimaraton viikon alustavalle videolle. Seuraavaksi mä päästän teidät katsomaan, miten tää aamun Cooper-juoksu meni. Sitten katsotaan päivän Cooper-kunto. Tavoitteena rikkoa toi alkuvuoden veto ja samalla oma ennätys. Eli 3080 metriä. Pari kierrosta lämpää ja sit vedetään. No mut sehän meni oikein mukavasti. Ennen juoksua mulla oli semmonen pieni haave, että toi 3200 metriä olisi kiva rikkoa. Vähän jännitti, että riittää kondis siihen, mutta hyvin näytti tänään riittävän, niin olen siitä erittäin tyytyväinen. Tästä on nyt erittäin hyvästä lähteä lauantaiskavaa kohti henkisesti valmistautumaan. Lähdetään sieltä tästä jahtaa seuraavaa omaa ennätystä. Tosiaan siellä puolimaratonilla aikaisempi ennätys on ollut tunti 44 ja tänä vuonna haluaisin rikkoa tunti 40. Niin katsotaan, miten siellä sitten menee. Uskoisin, että tämän Cooperin pohjalta niin pitäisi kyllä olla ihan tehtävissä. Mutta sen näkee sitten lauantaina. Mut jes, mä lähden nyt jatkamaan viikkoa ja valmistautumaan tuohon seuraavaan suoritukseen. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Morjens!